Lämpimästi tervetuloa Compass Group Suomen monipalvelu- ja puhtauswebinaariin. Minä olen Mervi Mikkola, Compass Group Suomen myyntijohtaja. Kanssani täällä on tänään upeita vieraita. Harri Piiparinen Orpotekilta, Compass Groupin kasvujohtaja Elina Yrjänheikki sekä kehityspäällikkö Sanna Pekkinen. Puhtaus- ja monipalvelut ovat muuttuneet merkittävästi viime vuosikymmenten aikana. Alan kiinnostavuus luo hyviä työpäiviä osaajille ja nostaa alan houkuttelevuutta. Voisiko sanoa, että kalsarin lahkeista on tultu pitkälle? Edelleen palveluita tehdään ihmiseltä ihmiselle, mutta välineet, aineet ja menetelmät ovat vastuullisia ja työ on ergonomisesti kevyempää sekä ihmisille ja kiinteistöille turvallisempaa. Teknologiset innovaatiot ovat tulleet jäädäkseen, kuten robotiikka, ultrapuhdas vesi, digitalisaatio ja myös esimerkiksi erilaiset nanoteknologiset innovaatiot. Uudet innovaatiot voivat auttaa lihasvoimin tehtävää työtä ja näin saadaan lisättyä myös työhyvinvointia ja saadaan tekijöille sopivasti hyviä työpäiviä. Tänään käsittelemme useita teemoja, kuten teknologiaa, vastuullisuutta sekä asiakas- ja henkilökokemusta niin vieraiden kuin erilaisten monipuolisten arjen palveluesimerkkien kautta. Monipalveluesimerkkeissä vierailemme Hämeenlinnassa, kerromme kokemuksistamme Oulun kaupungin kanssa ja vierailemme tässä Roihun kiinteistössä, jossa juuri paraikaa olemme. Täällä sohvalla on kanssani meidän ensimmäinen vieras, Compass Groupin kehityspäällikkö Sanna Pekkinen. Sanna on pitkän linjan ammattilainen, hän elää ja hengittää monipalvelumaailmaa, seuraa uusimpia trendejä ja kehittää vastuullista toimintaamme monipalveluissa. Jutellaan hetki Sannan kanssa, mitä kaikkea alalla tapahtuu. Tervetuloa, Sanna. Kiitos, Mervi. Kun puhutaan puhtaus- ja monipalveluista, niin kerrotko, Sanna, mitä ne sisältävät? Sanotaanko puhtauspalveluista? Tärkeintähän se tietysti on, että ne tilat on puhtaat ja hygieeniset. Että arjen palvelussa toimii kaikki ne semmoiset perusasiat, että siellä on, niin kun on siistiä, kalusteet on järjestyksessä, vessoissa on paperia ja saippua, tämmöiset ihan yksinkertaiset niin kun perusasiat. Ja niin, tilaa täytyy olla mukavaa ja turvallista käyttää. Ja siinä oikeastaan olennaista on se, että tehdään niitä oikeita asioita oikeaan aikaan. Et tilat on valmiina käyttäjälle silloin, kun ne tarvii niitä. Ja palvelu on sitten myös keskeinen tekijä siellä kokonaisuudessa. Et kaikki ne kohtaamiset, mitä meidän palveluhenkilöstön kanssa tulee, että siellä on se hymy ja tervehtiminen ja läsnäolo ja tietysti tilanneherkkyyskin, että tietää, milloin jäädään juttelemaan ja milloin ei. Ja monipalveluista, meidän palveluvalikoimaan kuuluu ateriapuhtauden lisäksi aulapalvelut, käyttäjäpalvelut ja nyt ihan uutena myös turvallisuuspalvelut. Tosi monipuolisesti. Kyllä. Et siellä käyttäjäpalveluissahan päivät saattaa olla niin kuin äärettömän monipuolisia, että työtehtävät tulee ihan sen mukaan, mitä niin kuin asiakkaan tarve on. Voisi sanoa, se voi olla pakettien kantamista tai taulujen kiinnitystä tai sitten vaikka päiväkodissa kurahallareiden pesuja, että on hyvin vaihtelevaa. Ja sitten taas aula on ensimmäinen piste, mihin kaikki vieraat yleensä kiinteistössä tulee, otetaan vieraat vastaan, ohjataan, neuvotaan ja aulapalveluunhan voi liittää myös lukemattomia määriä erilaisia palveluita. Et siellä on yleensä kokoustilojen hallintaa, pysäköintiparkkien varaussysteemeitä ja sitten vaikka postituspalveluita. Sitten jos aulapalveluissa tehdään semmoisia turvallisuustöitä, niin kun seurataan esimerkiksi jotain kameratallenteita, käydään niitä läpi tai tehdään turvallisuuskierroksia, niin sitten se menee sinne turvapalveluiden puolelle. Ja siellä meillä on myös sitten tämä järjestyksen valvonta ja turvasuojaustehtävät, mitä me voidaan asiakkaille tarjota. Kyllä niitä palveluita on ja ne lähtee aina siitä asiakkaan tarpeesta. Vau, todella monipuolisia palveluita voidaan siis asiakkaille tarjota. Miten sä, Sanna, näet alalla vallitsevina kehitystrendeinä ja ilmiöinä? Ja miten ne ilmenee? No kyllähän vastuullisuus on nyt se megatrendi. Et se vaikuttaa meidän kaikkien elämään sekä töissä että kotona. Et vastuullisuus on tätä päivää. Se on valintoja ja se on tekoja ja hyvä niin se kuuluu ollakin totta kai. Jos antaa puhtauspalveluista esimerkin, niin siellä se näkyy just esimerkiksi tämmöisenä ympäristömerkittyinä tuotteina, kierrätysmateriaalista, osittain valmistettuina siivoustekstiileinä,
biohajoavina puhdistusaineena. Monenlaista siellä on tekeillä. Mutta sitten tämä uusin ehkä niinku nouseva trendi senkin sisällä on tämä energiakriisi. Ja meidän täytyy kiinnittää huomiota siihen energiaan ja vedenkulutukseen. Siinä tulee sitten taas myös tämä teknologia avuksi. Ja samaan aikaan halutaan myös vähentää sitä jätteen syntymisen määrää, varsinkin muovijätettä. Ne on ehkä niin kuin eniten pinnalla tuo vastuullisuudessa nyt näissä palveluissa. Se digitalisaatio ja teknologian kehitys, niin sehän on ollut tosi huima. Ja sehän ei korvaa ihmistä, vaan se tulee tänne auttamaan ja helpottaa tätä meidän työtä. Itse näkisin ainakin, että niiden tehtävä on tosiaan se helpottaminen ja sitten se, että me tehdään siitä palvelusta seurattavampaa ja voidaan ehkä paremmin dokumentoidakin sitä. Se voi houkutella tälle alalle myös uusia työntekijöitä, voi olla, että nuoret, ehkä miehet kiinnostuu palveluista enemmän kuin tätä on mukana, mutta täytyy muistaa, että se voi olla jollekin myös vähän mörkö. Aina kun tuodaan uutta teknologiaa tai digitalisaatiota, niin se tuodaan niin kuin mahdollisimman käyttäjäystävällisesti ja aina ihmiseltä ihmiselle, että ei semmoisella yksittäisenä palikkana niin sanotusti siihen palveluun mukaan. Ja päästään siitä siihen ihmisiin. Niin, kyllä, juuri näin. Eli ihmiset, se on niin kuin se tärkein tekijä, että tämä työ tehdään ihmisten kanssa, ihmisillä. Tätä ei kukaan muuten kuin me ihmiset yhdessä. Ja nyt varmaan se voisi sanoa, että on ilmiö tämä työvoiman saatavuus. Jos mulla olisi siihen ratkaisu, että miten me saadaan näitä ihmisiä tänne, niin sehän olisi hieno juttu. Mutta ehkä enemmän ajattelen sitä sen kannalta, että miten me saadaan pidettyä ne ihmiset, jotka on jo alalla. Ja miten me saadaan heitä niin kuin kasvamaan monipuolisesti erilaisiin tehtäviin ja pysymään täällä meillä töissä. Et se on se, että me huolehditaan, että heillä on turvallista ja työhyvinvointi on kunnossa ja tehdään hyvä henkilöstökokemus. Kyllä, hyvin sanottu. Tehtävät on ainakin todella monipuolisia ja mainitsit tuossa siitä, että voi olla myös mörkö, mutta toisaalta niitä tehtäviäkin voidaan räätälöidä, että saadaan niille henkilöille sopivasti hyviä työpäiviä. Juuri näin. Kyllä. Kyllä. Compass Group on tänä päivänä kansainvälinen ruoka- ja monipalveluyhtiö. Miten me voimme täällä Suomessa hyödyntää näin laajaa kokemusta ja osaamista osana meidän tarjoamia puhtaus- ja monipalveluita? Joo, hartiat on todella isot. Meillä on iso yritys takana ja me tehdään paljon asioita ja isosti asioita ympäri maailmaa. Ja meillä on hyvä tapa jakaa niitä käytänteitä ja toimintatapoja erilaisissa sisäisissä foorumeissa. Et kyllä me niistä keskustellaan ja niistä puhutaan. Tosi tärkeää just senkin suhteen, että ei niinku tarvitse keksiä pyörää aina uudelleen joka paikassa itse, vaan voidaan niinku heti implementoida sellaisia asioita, mitkä on jo hyväksi koettu muualla. Juuri näin. Mielenkiintoista. Kiitos Sanna. Me jatketaan sun kanssa vielä myöhemmin. Tässä vaiheessa seuraavaksi me keskustellaan innovaatioista, erilaisista kokeiluista kumppanimme Orpotekin perustajan ja toimitusjohtajan Harri Piiparisen kanssa. Harrilla on yli 30 vuoden kokemus alalta. Hän on hyvin tunnettu persoona. Hän on työskennellyt kolmanneksen työurastaan ulkomailla, johtanut erilaisia organisaatioita, markkinointi- ja tuotekehitystiimejä, myyntiorganisaatioita, tuotantolaitoksia ja niin edelleen. Tervetuloa, Harri. Kiitos Mervi. Ja oikein hyvää huomenta kaikille. Ja ihan ensimmäiseksi tässä Orpotekista pikkusen tarkemmin, että mikä se Orpotek on ja millainen me ollaan kumppanina. Meidän missiona on muuttaa tai oikeastaan modernisoida puhtausalaa. Me ollaan aloitettu siitä ja me ollaan uraurtajia Suomessa tässä kemikaalittoman siivousprosessin toimittajina. Ja sitä kautta meillä on maailmanluokan tuotteet, jotka me on yhdistetty tähän prosessiin ja me tarjotaan asiakkaallemme ainutlaatuista konseptia, joka perustuu innovatiivisuuteen, tehokkuuteen, yksinkertaisuuteen ja sitten myöskin ekologisuuteen. Ja me puhutaan tämmöisestä kuin Orpotek Way of Cleaning, jossa me sitten yhdistetään näitä erilaisia maailmanluokan tuotteita. Me on Reflex tuohon manuaaliseen pyyhintään, pinnoille ja lattioille. Sitten on tämä, kun mennään kemikaalittomuuteen, me on kahta erilaista puhdistavaa vettä, eli Ultra H2, mistä oikeastaan kaikki me on alkanut,
alkanut ja sitten myöhemmin on saatu mukaan myöskin tämmöinen Tersanovesi, joka on sitten tämmöinen sähkö ja hapen avulla otsonoitu vesi, joka myöskin kevyesti desinfioi. Sitten meillä on tämmöisiä, mitkä taas siihen prosessiin yhdistetään, ei välttämättä päivittäin, mutta kumminkin ylläpitoa. Ja sitten kun halutaan vähän syvempääkin puhdasta, me on erikoiskoneita siihen. Ja ehkä viimeisimpänä tässä viimeisen 2 vuoden aikana niin on panostettu tosi voimakkaasti robotiikkaan. Elikkä näin me toimitaan. Ja miten me nähdään ja miten itse nähdään nämä puhtauspalveluiden kehityssuunnat? Tuossa tuli äsken Sannan puheenvuorossa jo esiin hyvin se, että se työvoiman saanti vaikuttaa kaikkeen. Ja se työvoiman saanti ja riittävän osaamisen turvaaminen, niin se on se kaiken A ja O. Ja me nähdään se, ja myöskin muut meidän alalla toimivat, niin nähdään se erittäin hyvin sillä tavoin, että eihän ihmisillä ja päälliköillä ja kehitysihmisillä ja muilla ole paljon aikaa kehittää niitä prosesseja, jos ei se ole ihmisiä tekemään niitä töitä. Että kyllä se vaikuttaa kaikkeen. Mutta 2 megatrendiä, mitkä tällä hetkellä tuon työvoimapulan lisäksi vaikuttaa, niin on vastuullisuus. Myöskin, mistä mainittiin tuossa äsken, ehkä kokonaisuutta se kestävä kehitys. Ja kyllä me nähdään, koska tämä on meidän 6. toimintavuosi nyt, ja tuo kemikaalittomuus se kasvaa koko ajan. Se oli pikkusen semmoinen tasaisempi vaihe tuon covidin aikana, mutta nyt se on taas selkeästi voimistunut ja lähtenyt lentoon. Hiilijalanjälki, siitä puhutaan ja mitataan paljon. Ja meillä oikeastaan se hiilijalanjälki, miten me koetaan se, niin se suurin vaikutus me nähdään, koska meidän tuotteet on kestäviä, kestää vuosikausia, että miten ne säästää siinä arjessa ja käytössä. Esimerkiksi jos me otetaan meidän refleksi nämä pyyhkeet ja moppipyyhkeet, niin siinä tulee jo se, että useimmissa tapauksissa, tai me tiedetään, että niitä mahtuu tuplaten enemmän pesukoneisiin kuin perinteisiä moppeja. Me saadaan jo pesuprosesseissa 40-80% säästöä verrattuna perinteiseen tapaan tehdä. Luotettavuus korostuu tosi paljon, koska on ollut julkisuudessakin tuossa viime aikoina kanssa, että kyllä palvelun tuottajan on tärkeää se, että huolehtii kaikesta siitä vastuullisesta toiminnasta sillä tavalla, että sekä viranomaisiin päin että myöskin työntekijöihin päin ja on hyvä työnantaja. Me nähdään myöskin, me puhutaan yksinkertaisuus ja helppous, eli mitä yksinkertaisuus, kun on työvoimapula, myöskin mitä yksinkertaisempia asioita me tuodaan, mitä nopeampi, helppo oppia ja helppo käyttää, niin se helpottaa sitten kaikkia, jotka siinä prosessissa on mukana. Ja turvallisuus ehkä esimerkkinä voi sanoa just sen, esimerkiksi vedet, että ei, yliannostus ei aiheuta mitään tekijälle eikä pinnoille, eikä se ole jo iso turvallisuustekijä. No robotiikka on sitten, mikä me nähdään ihan erittäin selvästi, se on se, mikä lisääntyy. Robotiikassa se joustavuus ennen kaikkea, niin pystytään muokkaamaan niitä prosesseja ja nopeallakin tavalla tekemään sitä. Ja robotiikka tuo sen myöskin, että robotithan ei väsy. Eli tehokkuus tulee todella vahvasti mukaan sitä kautta. Myöskin se, että työvoimapula tulee pakottaa meitä löytää uusia tapoja tehdä asioita. Ja robotit on yksi keino siihen, että pystytään sitä auttamaan. Ja robotiikassa ehkä tärkeä, miten me nähdään se, niin kuin sen työvoimapuolen kannalta niin on se, että se ei ole vaan, sitä kun se hankitaan niin kohteisiin, niin se ei ole vain yksi uusi kone, vaan siinä pitää oikeasti muokata sitä, miten siinä ympäristössä toimitaan ja mitkä ne prosessit siellä on. No sitten vähän tarkemmin tästä kemikaalittomasta ylläpitosiivouksesta. Ja tässä on just se, miten me maksimoidaan sitten tämä ympäristövaikutuksien minimointi ja hiilijalanjäljen pieneneminen. Tuossa puhuttiin se, ja me nähdään tuossa noita erilaisia tuotteita tämän ylläpitosiivouksen, jos me on tuolla vesi käytössä, puhdistava vesi käytössä, ja tiedetään, että se on turvallinen siivoajalle ja tilojen käyttäjille. Sitten mikä siinä tulee sitten heti sen jälkeen, että me tiedetään
tänä päivänä useimmiten, vaikkei kukaan tarkoituksella yliannostelisi. Tai vaikka me olisi minkälaisia systeemeitä siellä pyritään välttämään niitä yliannostuksia puhdistusaineen kanssa, niin silti sitä tapahtuu. Eli meidän pinnat on hirveän monessa tapauksessa, niin siellä on aikamoiset puhdistusaineen jäämät. Ja ne voi näyttää silmämääräisestikin, että ne on niin kuin suhtkoht puhtaita, mutta todellisuus on sitten ihan muuta. Ja mitä, jos sinne jää niitä vaikuttavia tensidejä, niin ne myöskin sitoo aina enemmän likaa. Että se ei todellakaan ole puhdas, jos siinä on niitä jäämiä. Ja tässä kun puhutaan kanssa sit prosessista mukaan tässä ylläpitosiivouksessa, niin tuossa on niin kuin näette tuon yhden Orbot Surf-koneen, mikä on nimenomaan, tässä käy kaiken lattiapinoin, mutta tekstiililattioille erittäin hyvä. Eli ylläpitosiivouksi puhun sitä, että esimerkiksi jos on paljon liikennettä oleva kohde, niin pystytään yksinkertaisesti viemään ne, esimerkiksi puhdistamaan ne kuukureitit samalla kun tehdään sitä muuta työtä. Tai sitten neuvottelutiloista saadaan nopeasti tahrat pois tai kahvinoutopisteestä, jos siellä roiskii, niin saadaan nopeasti pois. Eli ihan vaan puhdistavalla vedellä ja koneella saadaan ne saman tien pois. Se, mikä tulee tässä muuttumaan, niin on kanssa se, että kun me puhutaan, ehkä pitää miettiä aina se, mikä se tarve siellä kohteessa on, että semmoisen aika tulee olla ihan varmasti ohi, että me jollain leveillä mopeilla mopataan pitkiä käytäviä, leveitä käytäviä. Kyllä siihen tulee koneet tilalle, että senkin takia me ollaan valittu tämä reflex-työ, mikä on äärimmäisen nopea ja ketterä ja yksinkertainen käyttää, koska se sopii just siihen pienempiin tiloihin. Ja sitten jos otetaan reunoja ja veskejä ja tällaisia tiloja, niin se on aivan mahtava niissä. No sitten vähän mennään enemmän tähän siivouskonerobotiikkaan. Ja tuossahan te näette myöskin, tuossa kuvassa näette sitä, että tässä on itse asiassa kaksi tuotetta, mitkä on vasta tulossa tällä syksyllä, noin kaksi pienintä, mutta ensi viikolla tulee toi toiseksi pienin ja sitten siinä on yksi ihan uutuus, mikä tulee vasta tuossa ihan loppuvuodesta. Mutta kumminkin se, että robotiikkahan on löytynyt jo pitkään. Et ensimmäiset siivouskonerobotit, nehän on tullut markkinoille jo reilusti yli 10 vuotta sitten. Silloin se oli lähinnä sellaista sirkushuvia, että pystyttiin näyttämään, että hei, on robottia. Ja pystyttiin tekemään sitä kautta itseään, että me ollaan edelläkävijöitä. Vaikka ne oikeastaan toiminut kunnolla, että ne oli oikeastaan rasite sille, kuka ne oli hankkinut. Mutta silloinkin siinä oli yksi piirre, että lähdettiin liikkeelle yhdistelmäkoneista. Ja minkäköhän takia, koska se raskain työ on siellä lattiapinnoin, mitä tehdään. Eli sitä kautta, että tänä päivänä tuossakin näkyy toi toiseksi suuri laite on toi Witch Robot-tiimuri, mikä on meidän suosituin tuote. Niin kyllä hirvittää tänä päivänä, jos näkee isompi tila, jossa työntekijä imuroi niitä manuaalisesti, koska robotti tekee ne huomattavasti tarkemmin ja paremmin kuin manuaalisesti pystyy tekemään. Eli ylipäätään tuotevalikoima laajenee koko ajan ja kattaa yhä useampien tarpeita. Ja tuossa sanoinkin, robotit tänä päivänä, niin kuin siivousrokoneen robotiikkakin, niin nämähän ei ole meidän näiden perinteisten alan toimijoiden tuomia laitteita tai kehittämiä laitteita, vaan nämä on softayritysten, jotka on jo toiminut muilla toimialoilla, niiden tuomia laitteita tänne markkinoille. Ja se tuo ihan uudenlaisen ja tavallaan uskon siihen, että se menee myöskin paljon nopeammin läpi, koska siltä se tällä hetkellä näyttää. Ja kaikki on lähtenyt isoista tuommoisten logistiikkatiloja ja niiden tilojen tämmöisistä roboteista liikkeelle. Ja nyt ollaan siinä vaiheessa, että nämä pienet robotit lisääntyy tosi voimakkaasti. Sitten tässä on täällä tulee tarkemmin näitä case-esimerkkejä, niin meidän osalta, miten me ollaan oltu mukana tässä Compass Groupin, niin minulla ei ole semmoista kirjallista raporttia, eikä tässä vaiheessa ehdi, mutta Sanna kertoo näistä lisää mun käsittääkseni myöhemminkin. Mutta Oulussa just tuon Witch Robot-tiimurin kanssa, niin esimerkkinä varmaankin Talvikankaan koulu, missä se otettiin ensin testikäyttöön. Ja muistan, kun meidän henkilö joka siellä teki sitä, sanoi, että olipa tosi
hankala vastaanotto siihen testiin, eli ei oikein uskottu. Ja sitten kun viikkoa myöhemmin, kun sinne mentiin, niin silloin sitä ei enää ole saanut pois sieltä. Eli siellä oltiin tosi, tosi tyytyväisiä. Hommattiin myöskin koteihin jo pieniä robottiimureita, niin se vaan menee. Ja toinen keissi kertoo sitten tuosta Hämeenlinnan kemikaalitosiivoissa, jos nyt oikein muistan, niin kyseessä on Iittalan koulu, mistä on lähty liikkeelle tuo Ultra H2:lla puhdistavaa vedellä, missä oli myöskin vähän sellaista skeptistä siihen alkuun, mutta nyt on oltu todella tyytyväisiä kohteessa, mitä eilen kuuli. Hyvä, kiitos teille. Kiitos Harri. Joo, hei Mervi. Mulla on vielä muutama kysymys sulle. Okei. Millaista on sun mielestä hyvä arjen puhtauspalvelu? No se on. Se oikeastaan sen tuntee, kun menee siihen tilaan. Että se, no siellä on, tuossa Sannakin mainitsi jo sitä, että se tila on siisti, se on perusasia, tavarat on paikoillaan. Ja mä koen sen ehkä enemmän vielä kuin kemikaalittoman siivouksen parissa niippailun tekemisissä, että se tuntuu sieltä raikkaalta ja puhtaalta. Että se ilma kanssa tekee paljon siihen. Ja sitten tietenkin me tiedetään kaikki, että kyllä se, mistä se näkyy, niin totta kai tuulikaappi on heti, mutta kyllä se veski kertoo sen pääasia. Että kyllä se hyvä arki näkyy siitä, että mikä se työjälki siellä on. Ja sitten jos sä näet vielä niitä ihmisiä, jotka tekee, niin miltä, onko siellä yhtään hymyä tai palvelu alttiutta siellä mukana. Just näin. Kyllä. Mm. Sä työskentelet vahvasti erilaisten innovaation parissa sen mukaan, mitä nyt tässä kuultiin, minkälaisia upeita laitteitakin on tänä päivänä, niin miten parhaat innovaatiot syntyy? No parhaat innovaatiot tietysti, jos mä sanoisin, että kaikki tulee käyttäjän tarpeista ja muuta, niin se olisi tosi, tosi mahtavaa, jos sillä tavalla menisi. Mutta se varmaan suurimmaksi osaksi tulee kumminkin siitä, että siellä missä nämä innovaatioita kehittävät tahot niin kuin seuraa koko ajan, mihin markkinat on menossa ja mitä naapuritoimialoilla tapahtuu ja ylipäätään mitä maailmassa tapahtuu. Ja sitä kautta sitten siihen otetaan siihen, niin kuin, kun löydetään semmoinen isompi tarve, niin totta kai siihen otetaan mukaan sitten niitä pääyhteistyökumppaneita tai asiakkaita kanssa siihen kehittämään sitten niitä asioita. Mutta kyllä se useimmiten se tulee sieltä valmistavalta taholta ne innovaatiot kumminkin. Just näin. Mm. Mutta kuitenkin yhdessä viedään ne yhdessä sitten sellaiseksi. Sitten joo, kyllä. Sä kerroitkin tuossa, että ollaan tehty erilaisia kokeiluita Hämeenlinnassa ja Oulussa muun muassa. Niin miten sä näet, että minkälaista hyötyä niistä kokeiluista on ihan sille loppukäyttäjälle? Kyllä, siis siinä vaiheessa se riippuu just siitä, että kokeillaanko protoa tai onko se valmis tuote, mitä kokeillaan. Jos puhutaan siitä, että se on valmis tuote niin kuin tällaisessa tapauksessa, niin kyllähän se sille koekäyttäjälle on hirveän tärkeä sille asiakkaalle koekäyttäjälle. Kyllähän siitä saa sen vakuutuksen, että jos myynti kertoo, että teho on tätä ja tätä, näin monta 100 neliötä tunnissa, niin mitä se oikeasti käytännössä on. Että kyllä se vakuuttaminen ja oma usko lisääntyy siinä, tai sitten se menee toistepäin. Niin, kyllä. Kyllä se on se suurin tekijä. Kyllä. Kiitos Harri, tämä oli todella inspiroivaa. Ala kehittyy siis valtavasti. Kehittyy kyllä joo. Ja tulee kehittymään tästä eteenpäin. Hyvä. Kiitos. Kiitos Meri. Seuraavaksi me kuullaan esimerkkejä hyvän arjen yhteistyöstä. Ja mä lupasin, että Sanna palaa mun kanssa vielä tänne sohvalle. Ja katsotaan tässä välissä kuitenkin pieni video tuolta Iittalan koululta. Meillä on täällä Iittalan yhtenäiskoululla puhtauspalvelut, ruokapalvelut ja käyttäjäpalvelut. Huolehditaan puhtauspuolella tilojen siisteydestä ja ruokapuolella on tarjolla lounas ja välipalapassi mahdollisuus lapsilla ostaa. Ja käyttäjäpalvelussa huolehditaan postista, postien viemisestä ja tuomisesta, pakettien vastaanottamisesta, ovien hallinnasta, ovien lukituksista ja koulun kellojen toiminnasta. Ja kaikista muista rehtorin määrittelemistä tehtävistä.
Hyvät puhtauspalvelut mielestäni toimii silloin, kun niihin ei oikeastaan kiinnitä edes huomiota. Tai sitten, kun niihin kiinnittää huomiota, niin iloitsee siitä, että tuoksuu raikkaalle ja kaikki paikat on kunnossa. Meillä Iittalassa puhtauspalvelut toimii todella hyvin. Ja silloin, jos ei joku ole toiminut, niin on nopeasti saatu myös viesti perille. Eli tämä yhteistyö puhtauspalvelua tuottavien henkilöiden kanssa on tosi tärkeää. Että on niin kuin toimivat ja nopeat tavat saada sitten viestin perille. Hyvä puhtauspalvelu on sellaista, että on ammattitaitoinen ja hyvin perehdytetty henkilökunta. Perehdytyksestä ei pidä ikinä tinkiä. Ja se koostuu eri asiakkaiden näkökulmasta, mitenkä nyt, mihinkä kellonaikaan on sopivinta siivota ja mitenkä se palvelee parhaiten asiakasta. Mielestäni käyttäjäpalvelut toimii parhaiten silloin, kun on joustavuutta puolin ja toisin. Aika usein huomaa vasta silloin, kun tarvii jotain käyttäjäpalvelua, että tämä on se palvelu, mitä tarvitsen. Että jos etukäteen on tarkkarajaisesti määritelty palvelut, mitkä kuuluu siihen sopimukseen, niin se voi olla haasteellista. Että se joustavuus, yhteistyö ja semmoinen välittömyys siinä viestinnässä, niin se on tärkeää. Monipalvelu käyttäjälle parhaimmillaan on silloin, kun se on toimivaa ja joustavaa. Et meidän henkilökunta osaa olla käyttäjäpalvelussa ja siivouksessa, että vaikka on sairaspoissaoloja, niin meidän henkilökunta osaa tuurata toinen toisiaan. Me nähtiin just todella upea video tuolta Iittalan koululta ja kuultiin siellä meidän työntekijän kommentteja ja myös sitten asiakkaan kommentteja. Monipalveluita tehdään siis Iittalassakin. Ja mä lupasin tosiaan, että jutellaan Sannan kanssa vähän tarkemmin vielä näistä tällaisista erilaisista arjen esimerkeistä. Ja halutaan puhua erityisesti asiakaskohtaamisesta ja henkilöstökokemuksesta. Sanna, mitä asiakaskohtaaminen monipalveluissa tarkoittaa konkreettisesti? No, äsken nähtiin varmaan tosi hyviä esimerkkejä sieltä Iittalan yhtenäiskoululta, mutta meillä on toimintamallina yleensä toi, että me luodaan semmoinen asiakaskohtainen organisaatio ja silloin se yhteistyö siellä kaiken kaikkiaan on hyvin helppoa ja semmoista välitöntä. Ja arjessa se asiakaslähtöisyys saa alkunsa aina siitä, että me tunnetaan se asiakas, tiedetään ne asiakkaan tarpeet ja pystytään niitä huomioimaan. Että se ei ole pelkkää asiakaskohtaamisia, vaan se on myös niitä kokemuksia. Että voisi esimerkkinä sanoa käyttäjäpalveluissa, että me tiedetään, että aamukahvilla kaikki haluaa lukea aamulehden, niin me viedään se sinne hyvissä ajoin ennen kuin aamukahvia alkaa. Ja koulussa, kun tiedetään, että lapset on kohta menossa välitunnille, niin me huolehditaan, että meidän siivousvaunut on siinä siivouksen aikana seinän vieressä ja vartit on lyhyenä, että ne ei kaadu siinä lasten päälle. Ja kokouksissa ja päiväkodeissa me tuodaan ne tarjoiluvaunut sinne just oikeaan aikaan, ne on houkuttelevasti laitettu esiin. Sitten niissä varsinaisissa kohtaamisissa niin puhuttiin siitä hymystä ja tervehtimisestä ja läsnäolosta, mutta myös se semmoinen samanarvoisuus. Että me ollaan aika erityyppisissä kohteissa, että meidän asiakkaat voi olla vaikka pieni lapsi, joka on hukannut myssynsä päiväkodissa, tai potilas, joka terveyskeskuksessa etsii oikeaa lääkärin huoletta, tai sitten se yritysjohtaja tulee vastaan käytävällä. Et me ollaan aina siinä kaikille samalla lailla läsnä ja sitten jos on tämmöisiä myssyn hukkumisia, niin lähdetään ratkaisukeskeisesti etsimään sitä seuraavaa vaihetta, että miten me se löydetään. Et kyllä se on, niin kun, se on asennetta ja se on sitä halua toteuttaa sitä palvelua. Kuulostaa hyvältä. No sitten henkilöstökokemus. Me ollaan puhuttu sopivasti hyvistä työpäivistä, niin miten me varmistetaan meidän henkilöstölle, että heillä on hyvä henkilöstökokemus ja me huolehditaan niistä sopivasti hyvistä työpäivistä. Tämä monipalveluhan itsessään jo antaa meille aika paljon mahdollisuuksia. Me pystytään luomaan semmoisia monipuolisia ja mielenkiintoisia työkokonaisuuksia ihmisille. Ja tietysti pystytään tarjoamaan paremmin niitä kokopäiväisiä töitäkin, täysiä tunteja. Toisaalta ihmisillä on erilaisia tarpeita, että eihän kaikki edes haluakaan kokopäivätyötä eikä omaan elämään niin kuin mahdollista se. Ja silloinhan eri aikaan toteutettavat palvelut antaa mahdollisuuden myös vähän niin kuin räätälöidäkin niitä vuoroja, että pystytään niin kuin tarjoamaan töitä silloin, kun se henkilöstölle parhaiten sopii. Ja
sitten siellä kohteessa se henkilöstökokemus lähtee aina siitä hyvästä perehdytyksestä, niin kuin Meri sanoikin tuossa videolla jo. Että se huolellinen perehdytys, me varmistetaan, että ihmisillä on se ammattiosaaminen. Aina pitää olla jokaisella mahdollisuus suoriutua siitä omasta työpäivästä ja työtehtävistä niin kuin hyvin, kokea semmoista onnistumista. Että se on se, mikä tuo sitä työniloa. Et työnilo sitten taas tekee sitä halukkuutta, motivaatiota, intoa. Ja kyllä mä uskon, että tämmöinen henkilöstöjohtaminen, niin se heijastuu ihan suoraan sit siihen semmoiseen asiakaskokemukseenkin hyvällä tavalla. Kyllä, just näin. Sitten vielä ehkä näihin kokeiluihin voitaisiin palata. Harri kertoi äsken, että Hämeenlinnassa on kokeiltu tätä ultrapuhdasta vettä. Niin kerro sä, miten tärkeitä tällaiset kokeilut on niin kuin meille, asiakkaalle, henkilöstölle? Mehän etsitään jatkuvasti uusia tapoja toimia. Me halutaan olla aina vaan parempia siinä meidän palvelussa. Me halutaan olla tehokkaampia. Me halutaan, että työ on turvallista meidän työntekijöille. Me halutaan olla totta kai vastuullisia. Mutta kaikkien kokeiluiden pitää myös tukea sit niitä meidän asiakkaan tavoitteita ja asiakkaan arvoja. Me tehdään tätä yhdessä. Ja no, sanoisin, että eilisen kokeilu on tämän päivän toimintatapa. Että kyllä niitä sieltä löytyy. Että just ihan samalla lailla kuin meilläkin. Niin, tarkoitus on aina, että se hyödyntää jokaista. Löytyy niitä elementtejä. Kiitos Sanna. Siinä oli paljon konkreettisia esimerkkejä. Myssy jäi mieleen, että jos se on kadonnut, niin me etsitään se. Kiitos. Kiitos. Nyt siirrytään vähän toisenlaiseen kumppanuuskeissiin. Puhutaan Roihusta, tämä kiinteistö, jossa me tällä hetkellä ollaan. Ja laitetaan tässäkin nyt taustalle pyörimään semmoinen pieni video, jossa esitellään näitä Roihun palveluita. Olemme nyt täällä Roihun hyvinvointitilassa ja seuraavaksi keskustellaan Kompassin kehitysjohtajan Elina Yrjänheikin kanssa. Elina on rohkea uudistaja. Hän on aktiivisesti monessa mukana. Elina seuraa markkinan kehitystä ja kuuntelee asiakkaiden tarpeita. Tervetuloa Elina. Kiitos Meri. Kiitos. Kerro Elina, millainen kohde tämä Roihu oikein on? No siis, tämähän on ihan mahtava monipalvelukohde. Eli tietysti me hoidetaan niin kuin ravintolapalveluita täällä, eli lounas, kokous ja edustuspalveluita tuolla meidän hienossa koti- eli home-konseptin ravintolassa, jossa on myös tiloja sitten työskentelyyn ja ajanviettoon. Sitten meillä on koko kiinteistön puhtauspalvelut täällä. Ja sitten me hoidetaan aulapalvelut, eli meidän iloiset ihmiset on tuossa aulassa ja aulan yhteydessä. Meillä on myöskin meidän Market 24/7 tämmöinen itsepalvelumyyntipiste. Ja sitten on käyttäjäpalvelut. Eli hoidetaan hyvin monipuolisesti
niin kuin yrityksille ja myöskin niin kuin työntekijöille, yksilöille täällä erilaisia palveluilla, sekä kerroksessa että aulassa. Täällä on aivan mahtavat tämmöiset wellness-tilat, eli uima-allasosasto, kuntosali, joogastudio, ja me vastataan niiden vuokrauksesta ja ylläpidosta ja aktiviteettien järjestelystä. Sitten me ollaan tämän kiinteistön omistajan kanssa rakennettu erilaisia niin kuin näiden käyttäjien tarpeisiin vastaavia niin kuin vapaa-ajan palveluita. Meillä on muun muassa suppilautojen vuokrausta, retkeilyvälineiden vuokrausta, me hoidetaan kukkatilauksia, merkkipäiväjärjestelyjä ja niin edelleen. Eli niin kuin todella monipuolinen ja yhteistyössä, nimenomaan yhteistyössä kiinteistön ja näiden käyttäjien kanssa järjestetyt palvelut. Vau, kuulostaa ihan huimalta. Nähdäänkin tuossa näytöllä tämmöinen monipalveluiden kalenteri, jota hallinnoidaan, ja siinä nähdään juuri, että kuinka paljon tässä tilassa on, tai talossa on erilaisia aktiviteetteja ja tiloja. Elina, mitä lisäarvoa monipalvelut tuo tilojen käyttäjille ja vuokralaisille? No joo, siis tänä päivänähän työntekijät kaipaa niin kuin arjen helpotusta ja joustavuutta. Ja näillä palveluilla me halutaan justiin niin kuin rikastaa tätä hyvää tavallista arkea. Ja kun arki, siis työssä tarvittava arjen rutiinit sujuu, mutta myöskin pystytään tarjoamaan niin kuin vapaa-ajan arjen helpottamista, niin sehän lisää houkuttelevuutta työnantajana. Ja itse asiassa tänä päivänä niin kuin työpaikan olosuhteet ja palvelut on yksi merkittävä tekijä, millä houkutellaan ihmisiä takaisin työpaikoille. Ja jotta me saadaan ihmisiä sinne työpaikoille, niin sehän on niin kuin yrityksen näkökulmasta tosi tärkeää niin kuin yrityskulttuurin ja yhteisöllisyyden rakentamisen näkökulmasta. Eli siitä on niin kuin hyötyä yrityksille ja sitten tietysti niille yksilöille sen arjen helpottamisen kautta. Ja se on itse asiassa tänä päivänä niin kuin nämä palvelut työpaikalla on ihan rekrytointivaltti yrityksille. Se on just näin. Eli paljon on hyötyä sekä tilojen käyttäjille, vuokralaisille, mutta myös kiinteistön omistajalle. Kyllä, kyllä. No mites nyt tämä hybridityö, sä mainitsit tuossa, hybridityö tai hybridivapaa-aika tai muuta, voi olla vähän kulunut sanakin, mutta kaikki ymmärtää, mitä sillä tarkoitetaan. Mutta että tämmöinen työn murros, joka nyt selvästi on alkanut ja liikkeellä, ja kuka meistä nyt sitten osaa lopulta sanoa, mihin se muotoutuu, mutta että miten se näkyy tällaisessa kiinteistössä? No itse asiassa viimeisimpien tutkimusten mukaan, joita nyt paljon tehdään nimenomaan tästä hybridityöstä, niin yksi tärkeimpiä syitä, miksi ihmiset palaa takaisin toimistoille, on yhteisöllisyyden hakeminen. Eli ihmiset haluaa tavata toisiaan ja nimenomaan rakentaa sitä yhteisöllisyyttä. Ei pelkästään välttämättä sen oman työyhteisön tiimoilta, mutta myöskin haluavat tavata muita ihmisiä ja törmäytyä niin sanotusti erilaisten ihmisten kanssa. Ja silloin juuri työpaikoilla olevat yhteiset tilat, nythän on paljon niin kuin coworking-tiloja muun muassa rakennettu, mutta yhteiset tilat, mitkä on kaikkien käytössä, ja että työskentelyä pystytään niin kuin kiinteistön sisällä tekemään eri paikoissa, se on tosi tärkeää. Ja sitten kaikki nämä palvelut, mistä mä juuri puhuin, eli pystyy niitä arjen asioita hoitamaan, sekä työn arjen että oman vapaa-ajan arjen asioita hoitamaan siinä työn yhteydessä. Et kyllä työpaikat muuttuvat, ja näiden palveluiden ja sen työolosuhteiden niin kuin merkitys kasvaa entisestään. Et musta se on tosi mielenkiintoista, että yhteisöllisyyden rakentamista haetaan tänä päivänä nimenomaan siitä työyhteisöstäkin. Tietysti oma perhe ja lähipiiri ja kaverit on tärkeitä, mutta nimenomaan työpaikalla on tärkeä merkitys ihmisen yhteisöllisyyden ja kuulumisen tunteen kokemuksella. Just näin. Todella, todella mielenkiintoista. Jatketaan Roihusta Ouluun. Ja keskustellaan teemalla kumppanuus on yhdessä oppimista. Ja jatketaan Elinan kanssa meidän yhteistyöstä Oulussa. Oulun tilapalvelut kilpailutti ja ulkoisti tällaisen laajan kokonaisuuden ateriajakelusta ja puhtauspalvelukokonaisuudesta. Kerro Elina, millainen tämä Oulun kokonaisuus on ja millainen haltuunotto siellä oli? No, Oulun kokonaisuushan on siis todella, todella merkittävää, että yhteistyönä sekä meille että Oulun tilapalveluille todella
sanotaanko poikkeuksellinen ja kooltaan merkittävä. Eli me aloitettiin siellä noin vajaa vuosi sitten, eli viime lokakuun alussa, ja tosiaan meille siirtyi yli 150 kohdetta Oulun tilapalveluiden kohdetta, kouluja, päiväkoteja, terveydenhuollon paikkoja, ja me hoidetaan siellä ateriapalveluiden palveluosuutta ja sitten puhtauspalveluita näissä kaikissa kohteissa. Ja se, tämän niin kuin ehkä merkitykselliseksi tämän yhteistyön tekee nimenomaan se, että Oulun tilapalveluista Compass Groupille siirtyi 200, lähes 280 henkilöä. Eli tämä oli niin kuin valtavan iso liikkeenluovutus ja iso henkilöstön kannalta ja henkilöstökokemuksen kannalta tosi merkityksellinen niin kuin siirtymävaihe. On tosi iso kokonaisuus. Meillä oli aikaisemmin tuossa keväällä pidettiin sellainen webinaari, jossa me kuultiin Oulun kaupungin kokemuksia tästä muutoksesta, niin kuunnellaan nyt pieni pätkä siitä, mitä Ritva Lasarov, käyttäjäpalvelupäällikkö Oulun tilapalveluista, kertoo. Me nähtiin tärkeänä, että tätä siirtyvää henkilöstöä niin tiedotettiin tosi paljon etukäteen, pidettiin tiedotustilaisuuksia säännöllisesti henkilöstölle. Ja lisäksi sitten otettiin tällainen muutosvalmennus joka ikiselle työntekijälle, eli pohjustettiin kovasti sitä muutosta niin esihenkilötasolla kuin työntekijätasollakin. Ja kaikissa ammattiryhmissä, ketä tässä siirtymässä niin kuin oli mukana. Tämä oli tietenkin esihenkilöstöpuolelle vaikea rasti, koska kun ajatellaan, että kuitenkin he ovat itse siinä muutoksessa mukana ja sitten heidän tulee kuitenkin vielä huolehtia siitä, että myös henkilöstö on valmennettu ja sparrattu tähän muutokseen mukaan. Ja sitten se arkikin vielä pitää hoitaa, että siinä mielessä meillä kovasti kyllä tekemistä siinä oli. Mutta uskon tämän muutosohjelman myöskin auttaneen siinä, että sopeutuminen tähän uudistukseen pääsääntöisesti sujuu oikeinkin mallikkaasti. Ja totta kai sitten Compassilla oli siellä oma muutosohjelma pyörimässä yhtä aikaa. Nämä molemmat toimintatavat yhteensä sitten varmisti sitä henkilöstön siirtymisen onnistumista ja todellakin sitä työtyytyväisyyden varmistamista, että saatiin varmistettua se, että työt tulee hoidetuksi ja opiskelijat ja lapset siellä tiloissa sitten viihtyvät. Me velvoitettiin siinä meidän tarjouskierroksessa niin, että haltuottosuunnitelma piti tehdä kovinkin tarkalla tasolla, eli haluttiin todellakin tietää, että miten tämä haltuunotto oli esimerkiksi Compassin kohdalla, miten se oli tarkoitettu tehtäväksi, minkälaisia tiedotusmenettelyitä siinä on, miten siirtyvää henkilöstöä tiedotetaan prosessi eri vaiheista, resursointiin liittyviä asioita, irtaimeen, tiedonsiirtoon, kohdekohtaisiin asioihin ja muuta vastaavaa, että tämmöiset haltuunottoon liittyvät asiat oli meille erittäin tärkeitä, että me pystyttiin varmistumaan siitä, että ne henkilöstö, joka on meidän kirjoilla aikaisemmin ollut, niin pääsee niin sanotusti hyvään kotiin. No niin, Ritva painotti puheenvuorossaan paljon sosiaalisen vastuullisuuden merkitystä. Elina, minkälaisia oppeja erityisesti sä nostaisit tästä kokemuksesta? No tosiaan, tämähän on niin kuin valtava kokonaisuus ja sosiaalinen vastuu nimenomaan oli tässä suuressa osassa. Eli meidän panostukset henkilöstön hyvinvointiin ja ennen kaikkea henkilöstön osallistamiseen. Ja sitten myös tietysti tämmöisessä kokonaisuudessa niin mahdollisuus panostaa niin kuin monimuotoisuuteen, monikulttuurisuuteen ja tämmöisiin niin kuin sosiaalisen vastuun osa-alueisiin. Mutta niitä oppeja niin kuin, tältä näkökulmalta niin on ehkä suurimpia se, että täytyy olla riittävästi aikaa
ja tarpeeksi syvällinen suunnitelma tähän siirtovaiheeseen. Et mehän aloitettiin tämä siirtovaihe jo reilu 6 kuukautta ennen kuin varsinainen niin kuin go live päivä oli. Ja tärkeää olla lähellä ihmistä. Eli jokainen ihminen haluaa tulla kuulluksi ja nähdyksi. Ja sen takia on niin kuin tosi tärkeää se, että on aikaa ja pystytään käymään keskustelu kaikkien kanssa. Eli jatkuva ja riittävät henkilöstöinfot ja jatkuva viestintä jo tosiaan niin kuin vähintään 6 kuukautta ennen sitä aloitusta. Niin todella tärkeää. Sitten esimiesten mukaanotto, äärimmäisen tärkeää. Eli ensin hyvä perehdytys ja sitten heidän mukaanotto siihen muutosprosessiin. Eli he olivat niin kuin osa sitä koulutusta ja henkilöstön mukaanottoa ja kaikkia keskusteluja. Ja meillä oli jatkuva koulutus sitten myöskin esimiehille niihin uusiin toimintatapoihin ja työtapoihin, mitä haluttiin implementoida. Muutosvalmennus, eli tämähän on niin kuin iso muutos kaikille ihmisille, että perehdytyksen lisäksi tämmöinen niin kuin muutoksen ymmärtäminen ja vähän tulevaisuuden piirtäminen, niin oli niitä oppeja, mitkä koettiin sitten niin kuin tosi hyväksi. Ja sitten myöskin kommunikaation osalta henkilöstön kanssa niin semmoinen jatkuva palautekyselyt, että niitä ei tehdä vaan sitten, kun homma on alkanut, vaan tehdään myöskin siinä siirtovaiheessa ja aktiivisesti vastataan kysymyksiin. Eli meillä oli tämmöinen jatkuva chatti niin sanotusti kysymykset ja vastaukset, joita ylläpidettiin sitten henkilöstön kanssa. Eli tästä niin kuin henkilöstökokemuksen rakentamisesta ollaan kyllä saatu sitten todella hyvää palautetta sekä itse henkilöstöltä että sitten tietysti niin kuin asiakkaalta, kenen kanssa tämä yhteistyö rakennettiin, eli Ritva ja Ritvan porukka. Kuulostaa siltä, että vuorovaikutusviestintä, että sitä ei varmaan voi koskaan olla liikaa. Joo, se on just näin. Miten sidosryhmät otettiin mukaan? No joo, se on sitten itse asiassa toinen iso oppi, viestintä kaikkien sidosryhmien kanssa. Ja tässä kokonaisuudessahan sidosryhmiä oli niin kuin koulun työntekijät, rehtorit, lasten vanhemmat ja sitten tietysti kaikki yleinen, niin kuin oululaiset yleensäkin ja mitä tapahtuu, kun näin iso muutos heidän elinympäristössään tulee ja uusi toimija sinne markkinoille tulee, niin me pidettiin jatkuvasti yhteyttä myöskin heihin ja kerrottiin, mitä tulee tapahtumaan. Ja oltiin näkyvillä niin kuin siinä paikallisessa mediassa ja sitä kautta niin nimenomaan haluttiin tuoda esille sitä, että me ollaan paikallinen toimija, että ei tulla ulkopuolelta, vaan rakennetaan se palvelu ja se kokonaisuus yhdessä sen paikallisen yhteisön kanssa. Kuulostaa hyvältä ja mielenkiintoiselta. Tällainen näin laaja haltuunotto edellyttää ihan varmasti myös sitten aika isoja taustavoimia, eli Compass Groupin niin sanotusti sitten tuolta kehityspuolelta, hallinnon puolelta, ja montaa henkilöä on siinä tarvittu ja varmasti ehkä kansainvälisestikin haettu jotakin apuja tähän, niin kerrotko vähän siitä? No joo, ilman muuta. Siis meillä oli valtava niin kuin organisaatio tekemässä tätä kokonaisuutta, että jokaiselta osa-alueelta, niin kuin ei pelkästään sieltä operatiivisesta, mutta tietysti tämä koko henkilöstöpuoli, eli se osasto oli hyvin vahvasti mukana. Sitten tietysti meidän viestintä hyvin vahvasti, kaikki järjestelmät ja hankinnat ja koko organisaatio, meidän johto oli hyvin sitoutunut tähän ja oli aktiivisesti mukana. Ja sitten tosiaan, niin kuin mainitsit, niin käytettiin myös osaamista meidän kansainvälisestä organisaatiosta. Eli tässä haltuunottovaiheessa meidän pohjoismaiset kollegat olivat mukana eri palveluosa-alueiden osalta meitä auttamassa. Ja sen lisäksi sitten suurta kiinnostusta on tämä aiheuttanut myöskin meidän Euroopan organisaatioissa. Eli monet kollegat ovat nyt sitten käyneet perehtymässä ja katsomassa, että mitä me ollaan saatu aikaiseksi. Ja hyvin, hyvin iso kiinnostus on tähän kokonaisuuteen meidän kansainvälisten kollegoiden tiimoilta. Eli,
Eli paljon keskustelua ollaan käyty siitä, että minkälaisia oppeja ja onnistumisia meillä on ollut täällä. Et viedään tätä suomalaista osaamista myöskin sitten tuonne meidän kansainvälisille kollegoille. Ja itse asiassa suomalaisten koulujen toiminta on erittäin kiinnostavaa tuolla Euroopassa ja Amerikassakin, että miten suomalainen kouluruoka ja koulujen puhtaus hoidetaan, niin se on tosi kansainvälisesti kiinnostava aihe. Varmasti tuossa on pitkin webinaaria mainittu muutaman kerran siitä, että me haetaan oppia meidän kollegoilta maista, mutta he hakevat niitä selvästi myös täältä Suomesta. No ilman muuta, joo. Meillä on paljon hyvää osaamista. Ja tässäkin on vahva vuorovaikutus sitten ihan kollegoiden keskenkin. Kiitos. Tämä oli todella, todella mielenkiintoinen kokonaisuus. Myös tämä Oulu. Kiitos Elina. Kiitos. Ja no niin, hyvät kuulijat, eli me ollaan tänään kuultu monipuolisesti alan ilmiöistä ja kehitystrendeistä. Olemme puhuneet vastuullisuudesta monipalveluissa, kuulleet, miten teknologiset innovaatiot voivat auttaa ja helpottaa sujuvaa arjen palvelua. Piipahdettiin myös Iittalassa, kuultiin kokemuksia sieltä. Oulun kaupungin haltuunoton kokemuksista tässä viimeisimpänä ja saimme katsauksen Roihun toimistokiinteistön monipalveluista. Tästä voisi melkein vetää yhteen, että mistä se hyvän arjen palvelukokemus syntyy. Se on varmasti vastuullisista palveluista ihmiseltä ihmiselle. Se on henkilöstölle sopivan hyvistä työpäivistä ja asiakkaille tavallisen hyvän arjen palveluista, joissa muun muassa innovaatiset kokeilut ovat tulleet jäädäkseen. Me aletaan olemaan tosiaan loppupuolella tätä webinaaria. Webinaarista on tulossa tallenne kaikille kuulijoille. Kiitos, että olette olleet siellä linjoilla. Ja linkki kaikille ilmoittautuneille ja myös meidän verkkosivujen kautta on mahdollisuus päästä sitten vielä mukaan tähän webinaariin. Sen lisäksi ideoita ja vinkkejä meidän vastuullisista hankinnoista saa myös tästä oppaasta, joka näkyy nyt, on ladattavissa meidän verkkosivuilta, jossa me olemme myös käsitelleet näitä aiheita monipuolisesti. Siellä mukana myös ruokapalvelut. Tänään keskityttiin enemmän puhtaus- ja monipalveluihin. Kiitos kuulijoille. Nyt voimme toivottaa kaikille tavallisen hyvää tiistaita. Moi moi!